Moikka kaikille! Moi! Moi. Tervetuloa Klassisen Hietsun toiseen tämmöiseen internettikonserttiin YouTube-kanavallemme. Meillä olisi nyt pitänyt tänään olla täällä konsertti, jossa olisi soittanut Arktinen Hysteria. Ja Bengt Forsberg. Ja sitten Ruotsin ihana pianisti Bengt Forsberg, mutta hänhän ei tietenkään nyt sitten myöskään päässyt paikalle rajoitusten takia. Ja muutenkaan emme nyt voi niitä peruskonsepteja järjestää, niin tehdään taas tämmöinen videoylläri. Niin, Arktisen Hysterian ja Bengt Forsbergin ystäville tiedoksi, että yritetään järjestää tämä heidän konsertti sitten uudestaan, onneksi ensi keväänä. Se on ollut nyt puhetta. Mutta meillä on myös iloisia uutisia sikäli, että me ollaan saatu valmiiksi syksyn konserttien niin kuin suunnitelma. Ja niistä voisimme jopa hieman kertoakin. Niin, siis ensinnäkin tietysti emme ihan tiedä, mikä ensi syksynä siinä on. Toivossa, että syksyä konsertteja saa järjestää. Niin, että joka tapauksessa sanoituksena, että seurataan viranomaisten neuvoja, otetaan tänne yleisöä niin paljon kuin saa, jos saa, ja katsomme, miten asia etenee ja tiedotamme siitä, mutta konsertit julkistetaan nyt. Kyllä, ja ensimmäinen niistä on elokuun lopussa, ja siellä soittaa Petri Kumela, ja sulla on semmoinen prokkisnäyttelijä Vesa Vierikon kanssa. Niin, haluatko kertoa siitä jotain? No toki. No hienoa. Mutta aika lyhyesti. Ei liian, joo, tämä aika joo, venyy muuten. No mutta jos mä sanon vaan Vesa Vierikon nimen, niin riittääkö se? Riittää se, joo. Kiitos. Ei siis, meillä on todellakin tämmöinen Harmo ja minä-projekti, joka on siis Harmo ja minä on kirjailija Juan Ramon Jiménezin kirja, Nobel-kirjailija Espanjasta, johon sitten Mario Castanovo Tedesco 60-luvulla sävelsi musiikkia. Siis se on kitaralle ja kertojalle. Me ollaan Vesan kanssa sitä jo kovasti harjoiteltukin ja se piti tässä keväällä esittää useammankin kertaa, mutta eipä onnistunut. Niin nyt sitten se olisi itse asiassa meidän ensi iltamme sitten elokuun lopussa täällä Hietsussa. Että mä itse ainakin odotan sitä todella innolla ja toivon, että me päästään se vihdoin tekemään. Moi. Hauskaa. Kiva, että tämä niin kuin puheen ja musiikin kombo, niin, mitä täällä tällä kaudella Hietsussa on nyt ollut, niin saa jatkoa. Ei mun soittoa yksin kukaan jaksa kuunnella, niin se aina pitää pyytää joku siihen. Ei, se varmaan menisi läpi tässä taiteellisessa toimikunnassa. Ei, joo. No niin, ja sitten seuraava konsertti. Syyskuun konsertti, onko se nyt sitten? Se on syyskuussa, siis tulee Joonatan Rautiolle ja Marko Hilpo soittamaan meille resitaalin. Eli pianisteineen. Kyllä, erinomainen duo. Ovat soittaneet kauan yhdessä ja Joonatan on huikea saksofonisti ja Marko tietysti myös huikea pianisti, mutta niin kuin kiva kuulla tämmöistä ihan niin kuin ykkösluokan puhallin soittoa täällä näin. Huhut kertoo, että heillä on levy tulossa ja sen pitäisi olla valmis ennen konserttia ja kaikkea, että sitä saa sitten varmaan sieltä hankkia. Ja no niin. Näin pois. Ja sen jälkeen kuullaan sitten myöskin tämmöistä itse asiassa Ruotsin ja Suomen välillä tapahtuvaa yhteistyötä. Eli siellä on cembalisti Petteri Pitko ja hän kutsuu mukaansa sitten ruotsalaisviulisti Cecilia Zilliakuksen ja sitten sellisti Kati Raitisen ja Anna Petriini. Nokkaviulisti Anna Petriini. Heillä on tämmöinen ohjelma, jonka he esittää Tukholmassa kerran tai kaksi ja sitten myös täällä ja yhdistää uutta ja vanhaa musiikkia. Et siellä on barokkimusiikkia ja sitten on uudempia säveltäjiä. Tulee hieno. Siitä tulee varmasti kiinnostava juttu. Ja viimeisessä konsertissa joulukuussa, no me soitetaan Emilin kanssa. Niin. Schumann. Vielä yhden kerran. Taputellaan meidän Schumann-projekti sille, että soitetaan sekä Robertin että Klaran musiikkia. Ja. Ei vaan löytynyt mitään muuta. No ei, kun se pitää tälleen juhlallisesti lopettaa. Se on kuitenkin täältä Hietsusta lähtenyt, niin se on, totta. Se on kiva myös sitten finisheerata tämä pitkä prokkis. No, mutta se siitä tässä. Tietoja löytyy varmasti sitten kaikkialta nettisivuiltamme ja Facebookista. Mutta voitaisiin mennä tämän päivän ohjelmaan. Meillä on vieras. No meillähän on vieras. No niin on. Hän on Laura Ruohonen, huikea näytelmäkirjailija ja ohjaaja ja ties mitä kaikkea. Ja Petri Kumela on tehnyt Lauran kanssa paljon yhteistyötä. Ja nyt homma on kulminoitunut kirjaan ja levyyn. Kyllä, vihdoinkin. Eli siis tämä koko juttu, tämä kulkee nimellä Pienet otukset, tämä alkuperäinen juttu, jota mä oon kerännyt jo vuodesta 2007. Että kun mä
heräsin siihen, että perinteisessä kitaraohjelmistossa on paljon tämmöisiä karakteria, miniatyyrikappaleita, erilaisista pienistä ötököistä. Ja innostuin sitten pyytämään niitä eläviltä säveltäjiltä, ja niitä on tässä vuosien varrella tullut kauhean liuta. Ja sitten mä Lauran tunsin ja hänelle kerroin näistä, ja hän innostui lähtemään mukaan, että näistä sopii myös sanataiteen puolelle, tai niistä lähtee irti kaiken näköistä. Ja Laura ja sitten kuvittaja Erika Kallasmaa on tehnyt aikaisemmin näitä huikeita lastenkirjoja, Allakka Pullakka, Yökyöpelit ja Tippukivitapaus. Ja Erika tuli mukaan sitten tähän projektiin, ja viitisen vuotta me ollaan tehty, ja nyt on tullut sitten tämä Opus-kirja ulos. Ja sitten siinä rinnalla se musiikki on tullut myös levynä. Ja tänään me itse asiassa ensimmäistä kertaa nyt Lauran kanssa yritetään yhdessä esittää näitä, että minä soitan ja hän lausuu, ja mielenkiinnolla odotan, että mitä tästä joo tulee. Kuten myös. Kyllä. Hei, pistäkö show käyntiin? No niin. Syön eka pullan ja sitten. Onnea matkaan. Eli kuten mä sanoin, niin tämä ajatus näihin pieniinnotuksiin lähti niistä vanhoista karakterikappaleista. Ja mä ajattelin, että mä soitan yhden semmoisen tähän alkuun. Ja tämä on Julio Sagrerasin El Colibri. Nyt seuraan liittyy Laura, ja me esitetään ensimmäinen näistä uusista otuksista, joka on Moivano Risu, eli Moivavuoren orava. Ja tämä oli, että se oli 2007, kun mä ensimmäisen kerran ajatuksen sain, ja sitten mä säveltäjä perheeni Nurgrenille siitä mainitsin. Ja hän kovasti innostui, ja me oltiin just hänen kanssa oltu aikaisemmin Japanissa. Ja hän päätti sitten tämmöistä paikallisen oravan lähteä säveltämään. Ja aloitti saman tien ja pääsi puoleen väliin asti, ihan puhtaaksi irrottuna puoleen väliin, mutta sairastui sitten eikä ikinä pystynyt sitä lopettamaan. Ja sitten se jäi pitkäksi aikaa. Ja kunnes sitten 7 vuotta myöhemmin teimme Kalevi Ahon kanssa yhteistyötä, ja tuli puhetta tästä, ja Kalevi pyysi nähtäväkseen tämän luonnoksen ja sanoi sitten, että kyllähän hän tämän voisi lopettaa. Ja PH ja Kalevi oli tietysti vanhoja ystäviä, joten se tuntui hyvin luontevalta. Ja niin kuin PH aikanaan sanoi, että hän on säveltänyt sen oravan puusta alas, että se nyt pitää enää takaisin saada sinne puuhun, niin Kalevi nyt sitten sävelsi oravan takaisin oksalle. Eli japanilainen orava. Sorea orava Moivavuorella sukii häntäänsä männyn kuorella. Sapporon valkeaa, kirsikan punaa, kurki pesällään hautoo munaa.
sade supisee. Sumimasen, simasen, simasen. Sumimasen, simasen. Simasen, sumimasen, simasen, simasen, simasen. Liito-orava. Pteromys volans. Siperian mustia kuusia. Rakastaa liito-orava. Sen matkaa on helppo seurata. Joka haavan hangasta löytyy pieni papana. Ja papana. Ja papana. Se on sillä tapana. No, suurin osa näistä otuksista on kivoja ja sympaattisia, mutta joukossa on sitten myös muunlaisia. Ja nyt tulee esimerkkinä rapu. Ja mä en osaa sanoa, että onko tämä kuinka tyypillinen lajinsa edustaja, mutta ainakin tämä rapu on tämmöinen hyvin ahdistunut, varmaankin syrjäytynyt. Viettää aikansa mököttäen yksin järven pohjassa ja saa sitten ajoittaisia hepuleita. On niitä, joiden mielestä vain syrjäytynyt synkkääjä elää peräpää edellä lietteessä, pissaa päästään ja syö jätteitä. Mutta ravun omasta mielestä elämä ilman perhettä on parasta luksusta ikinä. Seuraavana tulee sitten paksu myyrä. Ja tämä myyrä sai alkunsa, kun oltiin Lauran ja kuvittaja Erika Kallasmaan kanssa tekemässä tätä otusopuskirjaa, mistä nämä löytyy. Me oltiin Öörön saarella sitten työskentelemässä. Ja siellä sen mökin ikkunasta, missä me asuttiin, katto takapihalle, niin siellä usein näkyy semmoinen hyvin pulska ja hyvin itsevarma myyrä, joka, no ne oli selvästi hänen tiluksensa, missä hän meni. Ja sitten tuli mieleen jotenkin semmoinen vanha länne-elokuva, itsevarma sheriffi kylänraitilla. Ja sitten siitä tuli taas mieleen vanha country-kappale King of the Road. Ja näistä aineksista sitten keittyi kasaan tämmöinen paksu myyrä. Kuono esiin pilkistää, nuuskii ruohon vihreää, ladon alta lyllertää pihan kunkku karvapää. Hän järjestystä vartioi, reviirillään partioi, väsymättä patrulloi, he's the vote. Oh boy, oh boy.
luodit, vinkuu, pedot, hinkuu. Paksu myyrä ei oo milläänkään. Pihan kunkku, rennoin rantein. Suhtautuu elämään. Heinän kortta mutustaa. Letkein lantein tallustaa, kaukaisuuteen katoaa, kohti aurinkoa laskevaa. Harakka, pika pika. Mahti, mahti, meno, meno, mieletön on meininki. Spuget sassiin, kaljakassiin, heitä, homehodari. Roskis repee, ryyni lentää, brakaa, iso briossi. Elämä on kioski. Mahti, mahti, meno, meno, mäikää, meikan metalli, mieletön on meininki. Vaan topaasi, timantti ja tinapaperi. Sulle ne annan ja sydämeni. Sillä sinun silmissäsi sinisin soi safiiri. Näissä otuksissa niin säveltäjät saa aina kaksi sääntöä. Toinen on se, että kappaleen pitää olla lyhyt, ja toinen on se, että otus ei saa olla isompi kuin kissa. Ja nyt mennään suoraan sille ylärajalle, eli tulee kissa. Mutta tämä on nyt brasilialainen kissa. Eli tämmöinen letkeä, rento, lattarikatti. Kuiskaamalla, kisu, älä turhaan palele turkkisialla, Rion rannoilla eläiset halvemmalla, joka tavalla tavalla rennommalla, kuumemmalla ja suuremmalla, matkat sujuu, sambaamalla. Koro koro, karioka, bossa novaa. Minha cara. Koro koro karaoke, bossa nova, minha cara. Seuraavana tulee rotta, eli rattus rattus. Ja tässä taustalla on siis säveltäjä oli aidosti kunnon rottaongelma kotona, ja se eskaloitu siinä määrin, että tämmöistä vanhasta puutalosta jouduttiin ilmeisesti iso osa lattiaa poistamaan, ja se kesti jonkun verran, ja säveltäjän turhautuminen oli sellaista, että se kyllä tässä kappaleessa kuuluu. Rattus rattus.
rattus, rumarotta, repii räyhäraivarit, rikkoo rännit, rikkoo räystäät, lataa järkyt lämärit. Loukku louskaa, varo Rudolf, henkesi on vaarassa. Rudolf riehuu, räkä roiskuu, ärräpäitä päästelee. Hyvä soundi, rämisee. Rudolf relaa, relax, rattus, henkesi on vaarassa. Rudolf rattus, räyhä rotta. Rukoilen, rukoilen sua. Rauhoitu, rauhoitu, rauhoitu. Rudolf. Rudolf, rauhoitu. Henkesi on vaarassa. Rukoilen sua, rauhoitu, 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 rauhoitu. Seuraavana tulee sitten merisiili, ja mä oon vähän preparannut tätä kitaraa, jotta päästään sinne syvälle merenpohjaan, mistä merisiilit löytyvät. Merisiilien musta armeija. Yöt mataa meren mudassa. Joka piikissä myrkky tappava. Piikki kuin keihäs, säilä ja seiväs. Piikki kuin keihäs, säilä ja seiväs. Mutta joka piikkilinnassa visun turvan takana parvi kalalapsia leikkii vailla huolia. Kova kuoriainen, Coleoptera. Meitä on maailmassa enemmän kuin teitä. Me teemme mitä tahdomme, myös tosi hirveitä. Ruiskuta ruusut ja harsolla peitä. Ei auta pottuparka, toivosi heitä. Me tulemme, vietämme kekkereitä. Kokki kyökissään itkee kiukun kyyneleitä. Kun possit pursuu kakkaa eikä pelmeeneitä. Näes miljoona meitä, siellä juhli synttäreitä. Mutta älä nyt sotke käsitteitä. Me emme ole roistoja eikä ryöväreitä, vaan tuholaisten tuho, siis tosi tärkeitä. Me autamme, suojaamme, jälpimme teitä. Ei maailma pyörisi ilman meitä, sadon ja kadon enkeleitä. Koppiksille paukuttakaa henskeleitä. Sitten kun mä alussa soitin sen vanhan kolibrin, niin nyt tulee sitten tämmöinen uudempi näkemys kolibrista. Ja nyt on kyseessä ihan spesifisesti
Kalypte Anna, eli rubiiniparta-kolibri. Ja sillä on semmoinen ominaisuus, että kun urokset tekevät tai ovat soitimella, ne tekevät semmoisia valtavia syöksyjä ylhäältä alas, jolloin niiden pyrstö päästää semmoisen metallisen kilkatuksen. Ja tietenkin, että mitä kovempi kilkatus, niin sitä suurempi suosio naaraiden keskuudessa. Eli Kalypte Anna. Kevyt kuin ajatus, kirkas kuin muisto, kolibri, ilmojen kukka, liljassa nukkuu ja kuorsaa. Sitten on viimeisen otuksen vuoro, ja se on malluainen, tarkalleen ottaen pikkumalluainen, ja se on maailmanennätyksen haltija, pikkumalluainen, joka on, se on muutaman millin pituinen, mutta sillä on kovin ääni maailmassa kokonsa nähden. Se on jopa 99 desibeliä, mitä siitä lähtee, joka on tämmöistä ruohonleikkurin tasoa. Ja sekin on tietenkin koiraan soitin huuto. Ja malluaisen jälkeen Mozart. Malluainen, kaljupäinen, ui yksin ja mölisee. Kuulkaa kaikki kauniit naaraat, kuinka järvet järisee, kuinka rannat rytisee, kuinka kaatuu kaikki aidat, kun meikä mallu laulelee. Desibelidespotti, volyymien valtias, hurmiossa huutelee lammen lemmen lauluaan. Lammen, lemmen, laulua. Lammen, lemmen, laulua. Tervetuloa, Laura Ruohonen. Kiitos. Tuossa äsken kuultiin sun kirjoittamia runoja. Pieni otos siitä tästä kirjasta, joka Otavalle on ilmestynyt, eli Otus Opus. Myös förlagetilla på svenska zoologi poesi. Oi, ihanaa. Mainos ruotsinkielisiltä. Joo. Mulla on sellainen käsitys, että sulla on aika paljon historiaa tuommoisten erikoisten otusten niin kuin tutkailusta myös sun edellisissä kaikissa näytelmissä ja tämmöisissä, että sulle taitaa tämmöiset kummalliset otukset olla jotenkin leipälaji. No itse asiassa mä aloin opiskella biologiaa. Mua kiinnosti myös otukset, joita voi tarkastella vaan mikroskoopilla. Ja kaikki semmoinen vähän hämärä ja kummallinen. Ja tietyllä tavalla ihmisten sensaatiot on yleensä aika samankaltaisia, mutta eläinmaailman sensaatiot, niin niissä todella
ällikällä lyödyt olen itseni monta kertaa, kun lukee, että mitä ne puuhailee. Eli että se on niin kuin loppumattoman kiinnostavaa. Myönnän. Joo. Olen ollut havaitsevina niitä tämmöistä näytelmissäsi ja muutenkin, että on näitä niin kuin... Muutenkin. Muutenkin kummallisia kiinnostuksen kohteita. Kysyn nyt tämmöisen ajankohtaisen kysymyksen tähän myös, että nyt kun tämä pandemia tässä meitä kaikkia häiritsee, niin onko sulla nyt jäänyt jotenkin niin kuin työt tekemättä vai pystytkö sä tekemään? Sulla varmaan jo seuraavan vuoden projektit ollut tulilla tässä. No sekä että se on vähän harmi, että just tuli tämä kirja ja toinenkin kirja Erika Kallasmaan kanssa, Merimonsterit, niin kaikki nämä huimapäiset esiintymiset ja nämä, niin ne tietysti on peruttu. Sitten toisaalta taas niin kuin näytelmäkirjailijana, niin nyt mä ajattelen, että tämä tilanne on tosi hyvä, että ei ole mitään paikkaa, missä mun pitäisi olla. Eli että ei voi muuta niin kuin itseään moitiskella, jos ei saa. Ainoa tietysti tämä, että niin kuin monilla on, niin mä joudun, meitä on 4 ihmistä, jotka yrittää koululaisia ja opiskelijaa ja puolisoa, niin saunan pukuhuone on nyt työhuone. Joo, kyllä. Entä miten sä koet sen, että tuottaako se sulle lisää jotenkin painetta se, että me ei tavallaan tiedetä, mikä maailma on puolen vuoden päästä tai vuoden päästä, että asiat, mitä sä kirjoitat nyt, niin tuleeko ne olemaan jotenkin ajassa tai relevantteja sitten? Ei oikeastaan, koska tavallaan musta tuntuu, että mä oon pikemminkin aina pyrkinyt siihen, että ei olisi niin kuin sellainen reagoiva suhde maailmaan, että mä en olisi koskaan hyvä toimittaja tai sellainen niin kuin journalismidraama. Ei mä oikeastaan kiinnosta, vaan että mä rakastan antiikin klassikoita. Että puhutaan sellaisista asioista, jotka on niin kuin 5-vuotiaalle ja 95-vuotiaalle kiinnostavia. Ja että tavallaan, että missä aikakaudessa ne on, niin oikeastaan sellaiset asiat kuin vaikka joku kivi tai olmi, just että se on ihan sama, että millä vuosisadalla liikutaan, niin että ei, siinä mielessä ei. Että se tietysti on hurjaa, että ei tiedä, että keiden kanssa ja milloin sitten nämä toteutuu, kun niin kuin näytelmähän on, kuten runotkin, niin tavallaan ääneen kirjoitettua. Nämä ihmiset, joiden kanssa mä haluaisin tehdä, niin että missä maailmassa me sillä ollaan, että toivottavasti teatterit jotenkin selviää. Mm, kyllä, tätä toivomme kaikki. Mm. Mutta siis helpottavaa kuulla myös, että se ei niin kuin kaikkia taiteilijoita sillä tavalla niin kuin ahdista, koska kuulee myös niitä tarinoita, että ei pysty tekemään mitään, koska ei tiedä. Niin. Niin, mä luulen, että kirjoittajille tämä voi olla niin kuin sillä tavalla helpompi niin kuin tiettyyn rajan saakka, mutta sitten tietysti jos niitä vaan kerääntyy, niitä tekstejä, ja sä et, niin kuin taloudellisestihan tämä on kaikille katastrofi, niin. mutta muuten niin kuin ajatuksellisesti ei. Saisinko mä sanoa yhden asian tästä projektista? Totta kai. Niin se, että mulle tämmöiset ikään kuin uudet loikat on ollut kaikkein kiinnostavampia. Niin kuin Petri sanoi, että tämä on ensimmäinen kerta, kun hän soittaa ja mä luen. Ja se, että myöskin tämä on ensimmäinen kerta, kun mä oon työskennellyt muusikon kanssa niin, että ne kappaleet on ollut valmiita, että mä en kirjoita ikään kuin lauluja, vaan että reagoidaan, rakennetaan yhdessä se maailma. Että musta tuntuu, että mä oon vasta nyt ymmärtänyt, että kuinka mieletön merkitys tulkinnalla on. Jollain semmoisella syvemmällä tavalla, että sitä ajattelee, että se varsinkin tämmöinen uusi kantaesitys, että se on jonkinlainen. Ja sitten yhtäkkiä, että sen voisi ottaa näin ja sen voisi ottaa näin. Että mulle tämä on ollut niinku nimenomaan semmoinen uusi reitti musiikkiin, niin kuin musiikillisesti sivistymättömänä ihmisenä, että tämä on oikein moukaroinut mut ymmärtämään jotenkin sitä, että kuinka jokainen niin kuin taiteilija, niin kuin, kuinka uskomaton se tulkinnan merkitys on siinä, että mitä me niin kuin kuullaan tai mitä me ymmärretään, että onko rapu syrjäytynyt synkkäilijä vai onko se joku jota, niin kuin herkkä olento, jota ei ymmärretä, niin kuin tämmöiset asiat, niin että sillä lailla tämä on ollut mulle kauhean innostava ja on edelleen. Ja nyt saa häpästä itsensä sitten taas uusilla areenoilla.
Kuulostaa ihan mahtavalta. Hei, kiitos tästä. Kiitos. Pikku haastiksesta. Ja tähän loppuun sitten soitetaan tosiaan minä ja Emil tuo Mozartin A-dur-sonaatti numero 305. Ja siinä on kaksi osaa. Toivotaan, että näitä konsertteja saadaan täällä tehdä vähän lisääkin ja katsotaan, mihin kesän kynnyksellä kaikki päädymme. Mutta kiva, kun olitte seurana. Moi moi! Moi!
Ai ai, daubentonia madagaskariensis. Pitkällä luisella sormella tonkii toukan ulos kolosta. Suru silmillä mulkaisee suurilla ja antaa maisk, maisk, maiskua. Ai ai, herkun sai, totta kai, on sunnuntai.
Kiitokset kuvasta ja äänestä erinomaiselle Anders Pohjolalle.